Tänään Valmien maailmalla ohjelmassa keskustelemme Tiina Sinkkosen kanssa Kiinan työn kuulumisista. Olen Jari Väjälä, tervetuloa ohjelmaan. Tiina Sinkkonen, toimit myös Kiinan työmme koordinaattorina monien muiden vastuiden ohella. Kerrosko lyhyesti katsojille, mitä Vanvei-työ on Kiinassa? Vanvei on perustanut lastenkodin Kiinaan. Ja tämä lastenkoti on sellainen, jossa on pääosin sairaita lapsia. Hylkylapsia ja erilaisista vammoista kärsiviä vammaisia lapsia, jotka tämän takia ovat joutuneet perheensä hylkimiksi. Ja me olemme heitä sitten tänne lastenkotiin näiden vuosien aikana pelastaneet ja monia on leikattu ja on tehty monenlaisia hoitotoimenpiteitä monille näistä lapsista. Että voisi sanoa, että niitä kaikkein pienimpiä ja heikoimmassa asemassa olevia kiinalaisia lapsia on meidän kodilla saatu hoitaa kaikki nämä vuodet. Mitä muuta Vanvei on tehnyt Kiinassa? No, lastenkodin lisäksi niin seurakunta kokoontuu aktiivisesti keskuksessa. Ja siellä on tämmöinen äänieristetty tilakin, missä on mahdollista turvallisesti kokoontua ja ylistää ja rukoilla, ilman että se aiheuttaa mitään häiriöitä tai ympäristössä tai että voitaisiin kuulla, että siellä on tämmöinen hengellinen tilaisuus menossa. Tämän lisäksi työntekijämme Paul kiertää saarnaamassa ja opettamassa Raamatun sanaa eri paikkakunnilla ja pitkiäkin matkoja tekee näillä saarnamatkoillaan ja tämä on yksi merkittävä tehtävä hänellä. Hän on myöskin perustanut uusia seurakuntia, 5-6 Vanvei-seurakunta on perustettu sitten muille paikkakunnille tämän työn tuloksena. Ja kiinankielistä kirjallisuutta on myöskin painettu ja sitä jaettu sitten seurakuntalaisille. Eli kyllä laajasti on työtä tehty. Työntekijämme Tsiin on huomioitu Kiinassa aika merkittävällä tavalla. Kerrositko jotakin siitä? Joo, hänet valittiin vuoden naiseksi jo useampi vuosi sitten. Ja tämä huomionosoitus tuli siitä hyvästä, että hän näitä hylkylapsia on auttanut ja tarjonnut heille kodin, jonne sitten on voitu lapsia ottaa ja hoitaa heidän vammojansa ja auttaa kaikin tavoin. Joten aika merkittävä asia, mutta One Way Missionista hän tietenkään siinä yhteydessä ei voi puhua mitään, vaan me saamme täällä Suomessa ainoastaan iloita siitä menestyksestä ja siunauksesta, minkä Jumala on lastenkodin kautta suonut kiinalaisille. Kiinan tilanne on muuttunut viimeisten vuosien aikana. Mitä tuo muutos on merkinnyt maan kristityille? Kristittyjen tilanne on vaikeutunut. Heitä valvotaan, on kiellettyä kokoontua hengellisiin tilaisuuksiin ja se joudutaan tekemään maan alla. Ja tästä syystä kaikki kristillinen toiminta on todellakin haasteellista ja sitä joudutaan valvomaan, ettei tietoa tästä toiminnasta valu sitten viranomaisten suuntaan. Ja meidänkin keskuksemme on kaupungin laitamilla ja sellaisessa paikassa, missä on turvallisempaa kokoontua. Joten tämä tilanne on huono ja varmasti tulevaisuudessa joudutaan pohtimaan, että mitä Kiinassa pystytään tekemään. Moni kristillinen järjestöhän on jo poistunut maasta ja on katsonut, että ei voi enää jatkaa.
Miten tämä muutos on vaikuttanut OneWay-lähetystyöhön Kiinassa? No se on vaikeuttanut ennen kaikkea yhteydenpitoa. On vaikea saada tietoa siitä, mitä tarkalleen ottaen on tapahtumassa, ja joudumme olemaan semmoisen epävarmuudenkin varassa ajoittain. Ja se on tietysti todella hankala asia. Myöskään vierailut eivät nyt koronankaan takia ole mahdollisia, mutta muutenkaan ei ole kovinkaan helppo näitä vierailuita sinne Kiinaan järjestää, kun suomalaiset tiimit lähtevät käymään. Eli kaiken kaikkiaan tilanne on vaikeampi. Miltä tulevaisuus näyttää Kiinan työmme osalta? No, tämä on asia, jossa täytyy edetä rukoillen ja tilanteen mukaan. Eli toimimme Kiinassa ja autamme näitä kiinalaisia lapsia niin kauan aikaa, kun se on mahdollista. Onko joku asia, mitä haluaisit erityisesti vielä nostaa esille työmme tukijoille? No, esirukous kaikissa lähetyskohteissa ja kaikessa hengellisessä työssä on tärkeää, mutta Kiinan kohdalla sanoisin, että se on vielä tärkeämpää. Kyllä. Kiitos Tiina näistä Kiinan työn kuulumisesta ja rukoillaan Herran johdatusta ja viisautta kaikkeen näihin kysymyksiin asioihin, mitä on tullut esille.